mä ajattelin, että mä testaan tästä hyvää iltaa ja kohta yötä. Kello on sen verran, että mä testaan tätä GoPro vitosta tässä. Aini mun piti ottaa se. Testaan tätä GoProta, että miten tää video nyt toimii, niin mun piti ottaa tää tästä mukaan. Tämä. Toi mukaan tosta ja otan vähän mehua tästä tähän fissupulloon ja minkälaista videoa tästä saadaan aikaiseksi ihan just tuolla myös. Nukkumaan ihan justiin, kuuluuko ääni, en tiedä toimiiko tää ääni tähän kameraan yhtään, en tiedä. Yhtä. No niin ja siinä niin saatanasti, mutta ei se. YouTube-videoita tossa ja eikä justiin lähdössä sitten koisaan pitkästä aikaa koitaa tällä GoProlla, että minkälainen video tää nyt kuvaa tästä vai kuvaako tää, kuvaako minkälaisen videon tästä. Mä otan nyt mehua tästä itselleni. Mehua tästä nytten otan tuohon mehua. Muistinkohan mä nyt ottaa sitten. En ole varma, taisin muistaa ottaa, mutta täytyy tarkistaa nyt. Oon muistanut. Hyvä. Keskiviikon iltalääke on muistettu ottaa. Laitan sitä kohta itselle kahvit valmiiksi, aamukahvit valmiiksi ja nyt sitten. Joo. Tossa on nyt koneella ja sitten ennen jatkanut, olen tuossa koneella sitten hetki sitten, tai sitä ennen, mä katsoin tuossa. Hetki sitten tuli katottua. Tämmönen leffa tuli katottua. Ottakaas nyt, mitä varmaan. Noin, nyt näkyy paremmin varmaan kuin tämmönen arskalta juokse tai kuolee. Tää tuli katsottua. On kyllä hyvä leffa, suosittelen ihmeessä. Pitkästä aikaa mä kattelin tän, niin on tää hyvä. On ihan loistava, suosittelen. Ei ollut mikään K18, mutta ei se menoa haittaa, vaikka se K18 ei ollutkaan. Ei se mitään menoa haittaa, mutta 5/5 leffa on. Suosittelen ihmeessä kattelemaan sen leffan. Ja tällaista meikäläinenkin hipsii kohta nukkumaan ja se olisi oikein mukavaa torstaita sitten kaikille, mitä se sitten tarkoittaakin. Tarkistetaan täältä. Se tarkoittaa sitä, että se on toukokuun toisteksi viimeinen torstai. 23. päivä sitten ensi viikolla se on sitten viimeinen, toukokuun viimeinen ja sitten ensi vuonna, sitten taas vuoden päästä uudestaan sitten. Nyt se on toukokuun toisteksi viimeinen torstai tulossa nyt sitten. Joo. Mä jatkan tästä ihan niin kuin hetken aikaa tässä olla vielä ylhäällä. Sitten hipsin nukkumaan. Päivä mennyt, torstai on mennyt ihan, keskiviikko on mennyt ihan loistavasti tässä. Tuli vähän sitten katsottua, minkälaisia videoita, kuvia mä tällä otin. Tällä kameralla sain jonkunlaisia kuvia tuossa rektyntiä ja tämmöstä. Mä en ole vieläkään tähän keksinyt sitä laturia, millä mä lataan akkua tähän kameraan, sitä akkua, että mä haluaisin tällä lataa. Ja tätäkin testata, käydä kuvia koittaa tälläkin. Ja ehkä videoakin voisi testata. Sellaista. Nyt kun mä tällä kuvailen niitä videoita, tällä vehkeellä. Tällä vehkeellä meikäläinen YouTubettaa tällä hetkellä. Tällä Panasonic, tällä Lumixilla nytte. Tällä sitä tulee videoita tehtyä sitten. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin tästä painutaan ihan just nukkumaan ihan. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskiviikko yötä kaikille. Pieni testivideo. Tällä GoPro Hero 5 toimii vai toimiks tää ollenkaan näihin kuvia tunnelmiin. Tähän.
nyt testataan uudestaan, että miten nämä äänet toimii tässä. Mä tästä kattelin ton. Videon, että miten äänet toimii tässä, niin tota... Tää on tämmönen testivideo pelkästään. Kello tulee sen verran, että mä painun nyt nukkumaan, että oikein hyvää yötä, ja tää on nyt pieni testi tähän yöhön, että tuliko tästä äänet kohdalleen vai eikö tullut. Edellisellä videolla niin äänet pätki ihan uskomattomasti, pätki äänet tässä videolla, niin mä testaan nyt tässä nopeasti tämän. Näin. Testataan tästä nopeasti, että toimiiko ne äänet, ja mä heitän tän nyt tuonne koneelle nopeasti ja lähden kohta ihan just nukkumaan, niin tää on äänen testaus samalla. Hyvää yötä kaikille, ja nyt katsotaan, miten mikrofonin ääni toimii, saadaanko toimii. Mä resetoin tän kameran, jos se nyt lähtisi toimimaan. En oo pitkään aikaan kuvannut tänne GoProlla, niin jos tälläkin saisi jotain kuvattua. Ei muuta kuin hyvää yötä kaikille, ja se on huomiseen!